No niin, eli esittele itsesi, eli kuka olet ja mistä tulit? Eli Tero Koskiranta, keskushyökkääjä, pelailee ja Turusta nyt siirrytään tänne. Ja alkoi se tosiaan meni Turussa ja avaa hieman siirtoa, miksi tulit Vaasa? No, tuossa on jo pidempään ollut, että tollainen projekti, että pitäisi joku uusi alku löytyy ja syitä on monta, mutta niitä on nyt turha lähteä availemaan, että mennyt on mennyt ja tämä tuntui hyvälle, kun se osui kohdalla ja mä koen, että mä pystyn auttamaan täällä joukkuetta ja tämä on hyvä paikka mulla tällä hetkellä. No, mikä on vahvuutesi pelaajana ja mitä tuot sporttiin uutta? No, mä ajattelin, että se kiekollinen peli ja pelin luku, että pystyn tuottaa tilanteita ja maaleja ja sitä kautta auttaa joukkuetta. Kuinka paljon tunnet entuudestaan pelaajia täältä? On täällä jonkun verran tuttuja, että mitä tuot Immosen kanssa pelikanssissa ja pukkaa tunne ja Karvinen ja muita. Että kyllä tuolla ja Luseniusta ja muuta, että on siellä jonkun verran niitäkin. Ja koska Koskiranta nähdään ensimmäisen kerran sportin peliä? Perjantai vieraspelissä näillä näkymin.